No niin, lapset. Oletteko ymmärtäneet tehtävämme? Kyllä. Kyllä, minäkin olen. Teidän on löydettävä kadonnut siskonne. Lähtekää matkaan. Lähdin jo. Odota sisko mua. Kuule hei, sisko, me lähdettiin etsimään sitä meidän kadonnutta siskoa, mutta mitä sä ajattelit, että me löydetään se vaan tällaisesta paikasta yhtäkkiä? No, emme nyt kuule yhtään osaa ajatella. Siis emme yhtään tiedä. Hei, mä keksin. Perustetaan kahvila ihmismaailmaan. Mä oon asunut siellä koko ikäni. Mä tiedän, mitä meidän pitää tehdä. Voi sisko, sä oot niin ihana, kun sä ajattelet mun vuoksi. Sinne tulee asiakkaita ja mä voin imeä niiltä kaikilta veret. Ei, vaan me katsotaan, etsitään siskoa sieltä. Ehkä joku heistä voi olla meidän sisko. Joo, mä tajusin vähän väärin. Mut silti saaks mä, jos se ei oo sisko, niin saaks mä sit vähän joltain kirjalta ottaa vähän verta? Et saa. Muuten meidän kahvilla menettää maineensa. Eli Voi tehdä sinulle tekoverijuomaa. mä tykkään tekoverestä, mut mennään nyt sitten. Oikeesti, miksi niitä asiakkaat tuu? No hei, en mä tiedä. Ja se, kulho tippus. No, mut en mä tiedä. Eihän me olla vielä edes avattu tätä paikkaa. No se on kyllä ihan totta, mutta... Miksi me... Miksi ne vaan voi tulla uteliaisuuttaan tänne? Haloo! Oi! Joku koputti! Minä menen tänne. No, mitäs? Onko täällä ketään? Haloo? Eiks ketään tuu nyt tänne? Joo, tullaan sisälle. No niin, vihdoin. Hei. Hei, mistä te saitte ton lampun? No, me löydettiin semmonen jostain. Saanko mä sen oikein? Saanko? Se on tosi tärkeä mulle. Hei, tuliko sä nyt niinku vaan varastelemaan ja huodistaa? No en tullu. Eikäks mä tulin tilaa, mut sit mä näin mun lampun. Joo, mut sua ei oikein näyttäisi tulla tänne päin. Hei siis oikeesti... Okei, joo. Mä en edes... Mitä sä muuten teet täällä? Eikö sun pitäisi olla naamiaisissa? No ei. Miksi? No sun vaatteet. Mitä mun vaatteista? No ei, siis... et säkään mikään missio. Se on uikkarit. Toi oli loukkaus. Kuules. Hei, nyt tytöt. Nyt voitte laittaa. No joo, mutta toihan onko mun vaatteita? No koska ne on niin oudot. No mä näen täällä uikkarilla. Okei, juu, jätän teidät kahdestaan, juu. Hepuani. Onks toi joku sun sukulainen? Joo, noin, se on mun sisko. No jaa. No mut saanko mä sen mun lampun? Et varmana. Me löydettiin se ja löytäjä saa pitää. Mut se on mun lampuni. Sun lamppu? Miten niin sun lamppu? Koska se on mun lampuni. Se on ollut mun koko ajan. Se katos ja nyt te vaan tuutte ja varastatte sen siis. No siis me löydettiin se. No mut kuitenkin se Hei on sisko, mun. mä en oikeesti jaksa tuota tyyppiä, et voiko sä palvella sitä niin päästään eroon? Joo, ota vaan sun lampus, jos sä haluat. Tai sit mä käyn hakee sen. No niin, tässä on sun lamppu. No niin, kiitos. Heippa.
No, saaks mä mennä hakemaan vähän verta kaupungilta? Joo, mene vaan. Mua ei kiinnosta. Ihana, kiitos. Omissa ajatuksissaan miettii. Jano, mitä sillä tarkoitti? Eikä, mä tajusin. Se haluaa verta. Ääkö nyt äkkiä vaan Joo, terve! Mennään. Joo, siis oikeesti. Oi, mitä ihanaa. Kauhea meteli. Joo, mäkin on niinku... Hei, ootko sä kuullut näitä niistä biisistä? Terve, ootko sä kuullut ne biisit jo niinku... Tänään on ne ihanat juhlat, niinku mennäks niihin? Joo, hei, kuka toi tyttö on tuolla? Hei, varo vähän, minne sä astut. Anteeksi, sä taas. Ja sähän tulet meidän kahvilaan. Niin, mutta se oli mun lamppu ja kiitos siitä. Ja sano siskolle, että se oli tosi ärsyttävä. No, hyvä on. Muuten, ootko nähnyt sitä? No en. Hyvästi, minä lähden nyt. Okei, kyllä me voidaan käydä siellä, jos lapsetkin tulee mukaan. Missähän voi olla? No joo, pitää mennä etsimään siskoa. Hei, eikö toi tyttö ollut teidän mielestä yhtään niinku outo? Ei ollut yhtään niinku ei. Te olette jotenkin outoja nyt. Mut se oli jotenkin epäilyttävä. Mä lähden seuraa siitä, tuutteko mukaan? Vanhemmat kuulostaa sitten. Ei vanhemmilla ole väliä. Ne on kuitenkin vaan fiilistelyä tuolla jossain. Mä lähden perään. Nähdään taas. Isko, missä olet? Jotain tuossa on epäilyttävää. Anteeksi mä käyn. Ei, Hanna on vaikeana, kun sä näkee. Tuu äkkiä. Missä sä? Siskoon. Hei, kuka sä oot ja miksi sä seuraat mua? En mä seuraa mä vaan... Hei, mitä tuolla tapahtuu? Mitä tapahtuu missä? Mitä sä aiot tehdä mulle? Jätä mut rauhaan! Ei! Mitä tuolla just tapahtuu? Murha kuule, tyttönen. Murha! Se oli todella makoisaa.